Lukemani mukaan läheisyys tuottaa onnellisuuden tunnetta, että tästä näkökulmasta tarjousta voi olla vaikea sivuuttaa. Tämä suorasukainen ehdotus saattaa myös olla merkki siitä, että nämä asiat ovat arkipäiväistyneet kulttuurissamme. Vai teenkö nyt liian nopeita johtopäätöksiä? Erotiikan määrä on vähentynyt yhteiskunnassamme. Ehkä tässä onkin nyt kyse jostain ihan muusta. Olemmeko yksinäisempiä kuin ennen? Hesarin mukaan älypuhelimet varastavat aikaa keskinäiseltä hellinnältä. Mutta onpa hän miellyttävä ihminen. Joo, voin mä lähteä. Näkökulmia. hs.fi/tutustu.